Rooman valtakunta kesti yli 1000 vuotta ja siitä yli 500 vuoden ajan se oli suurvalta. Kun Rooma tuhoutui, niin oikeastaan ihmetys siitä käynnistyi melko lailla heti. Kuinka oli mahdollista, että tällainen suurvalta tuhoutui? Mitkä olivat sitä selittäviä syitä? Nykyaikainen historian tutkimus pääsääntöisesti ohittaa sellaiset dramaattiset yhteensyyhyn liittyvät seikat ja korostaa enemmänkin sitä, että Rooman tuhoutumiseen vaikutti koko joukko tekijöitä pitkällä aikavälillä dramaattisen romahduksen sijaan. Kyse oli ennemminkin tällaista hitaasta hiipumisesta ja muutoksesta kohti antiikista kohti keskiaikaa. Mutta sellaisia yhden selityksen teorioita on lähelle nykyaikaa tehty, ja yksi tällaisista, jossa korostettiin yhtä merkitystä suuresti, oli kanadalaisen tutkijan Jerome Driagun ajatus siitä, että lyijymyrkytys olisi ollut merkittävässä roolissa, että Rooman keisarit ja aristokratia olisi laajassa mittakaavassa kärsinyt lyijymyrkytyksistä, ja tämä olisi ollut jopa ratkaiseva seikka. Hän julkaisi tutkimuksensa vuonna 1983, se julkaistiin sellaisessa julkaisussa kuin New England Journal of Medicine. Hän esitti ja perusti siltä osin arkeologisiin löytöihin tämän ajatuksensa, että aristokratia ja keisarit kärsivät lyijymyrkytyksistä. Luulöydöistä oli havaittavissa kihtiä, ja me tiedämme sen, että yksi lyijymyrkytyksen oireista on nimenomaan kihdin syntyminen. Toisaalta hän perehtyi myöskin kirjallisuuslähteiden osalta siihen, että millaista ruokavaliota aristokratia seurasi ja toisaalta minkälaisia mieltymyksiä keisareilla oli. Ja hän esitti, että 30 keisarista, joiden osalta tällaista dataa oli saatavilla, niin 19 ruokavalio vaikuttaa olleen sellainen, että se on voinut aiheuttaa lyijymyrkytyksen. Keisareissa oli koko joukko tällaisia henkilöitä, joiden toimintakyvyssä, mielenlaadussa ja muussa oli sellaisia piirteitä, joita voitaisiin lyijymyrkytyksellä selittää. Roomalaisethan altistuivat lyijylle hyvin monista lähteistä käsiin, tunnetuin, ja väitän, että jokainen, joka vähänkin antiikin historiasta tietää, niin tietää esimerkiksi sen, että akvedukteihin liittyvissä vesijohdoista huomattava osa oli lyijystä tehtyjä. Mutta se, mikä vaikuttaa olleen vielä merkittävämpi lähde, ja varmastikin näin on syytä olettaa, oli nimenomaan itse asiassa roomalainen ruokavalio ja siihen liittyvät erityispiirteet. Roomalaiset nimittäin, heillähän ei ollut sokeria, niin tärkein makeutusaineet olivat hunajan ohella tällainen siirappi, mitä kutsuttiin muun muassa nimellä must, jota valmistettiin keittämällä käymätöntä rypälemehua astiossa niin, että siitä saatiin tämmöistä makeaa konsentraattia. Nämä astiat olivat kuitenkin lyijystä tehtyjä, ja tässä tutkimuksessaan Driagu esittää tällaisen simulaation perustuen, että tämä roomalaisten suosima makeutusaine, mitä käytettiin, niin monissa ruoanlaittoon liittyvissä resepteissä, kun myöskin sitten makeuttamaan ja parantamaan viinien säilyvyyttä, että sellaisessa lyijypitoisuus nousi niin korkeaksi, että itse asiassa yksi lusikallinen tätä makeutusainetta voisi aiheuttaa lyijymyrkytyksen. Hän esitti, että tällä oli todella suuri rooli Rooman tuhossa, ja me tiedämme sen, että lyijyhän on neurotoksinen aine, se aiheuttaa mielenterveyteen liittyviä ongelmia, hermostovaurioita, kytkeytyy kihtiin, alentaa hedelmällisyyttä ja niin edelleen. Roomalaiset käyttivät siis lyijyä paljon keittiöistä vesijohtoihin ja niin edelleen. Mutta roomalaiset itse asiassa myös tiesivät lyijyn vaaroista. Nämä eivät olleet mitään tuntemattomia uhkia heille. Marcus Vitruvius Pollio, eli yleisimminkin tunnetaan nimellä Vitruvius, hän oli roomalainen arkkitehti ja insinööri, ja hänen teoksensa arkkitehtuurista, joka kirjoitettiin
32-20 ennen ajanlaskun alkua, niin se on maailman vanhin ja ainoa antiikin ajalta säilynyt tämmöinen kokonainen arkkitehtuuria käsittelevä teos. Tämä Vitruvius kuvaa siinä moniakin käytäntöjä, mutta tämän esityksemme näkökulmasta kiinnostavaa on se, että hän kuvaa myöskin näiden vesijohtojen rakentamista ja niihin liittyviä ominaisuuksia. Luen tästä pienen pätkän. Savesta tehdyillä vesijohtoputkilla puolestaan on seuraavia hyviä puolia. Jos vesijohtoon ensiksikin tulee jokin vikaa, voi kuka hyvänsä korjata sen. Saviputkista tuleva vesi on myös paljon terveellisempää kuin lyijyputkista tuleva. Lyijy kun näyttää olevan vahingollista siksi, että siitä syntyy lyijyvalkoista. Tämän puolestaan sanotaan olevan ihmiskeholla haitallista. Jos siis lyijystä syntyvä aine on vahingollista, on kiistatonta, ettei se itsekään ole hyväksi terveydelle. Osoituksena tästä ovat lyijytyöläiset, joilla on kalvenut ihonväri. Kun nimittäin lyijyä valetaan, siitä nousee höyryä, joka asettuu ruumiin osiin ja polttaa vähitellen jäsenistä pois veren hyödyllisiä ominaisuuksia. Vettä pitäisikin ilmeisesti johtaa mahdollisimman vähän lyijyputkia pitkin, mikäli se halutaan pitää terveellisenä. Saviputkia pitkin kulkeva vesi maistuukin paremmalle, kuten päivittäiset ruokailutottumuksetkin osoittavat. Kaikki käyttävät ruoanvalmistuksen saviastioita, vaikka heillä olisi pöydät täynnä hopea-astioita, koska ruoan maku säilyy niissä parempana. Roomalaiset siis tunsivat lyijyn vaarat. Tästä oli tietysti silmin nähtävät esimerkit nämä ihmiset, jotka työskentelivät lyijyn kanssa. Tämä Vitruviuksen tekstissä mainittu lyijyvalkoinen, niin tämä oli valkoinen pigmentti, joka antiikin maailmassa tunnettiin. Sitä käytettiin maaleina, mutta myöskin itse asiassa kosmetiikassa. Ennen 1800-lukua lyijyvalkoinen itse asiassa oli ainoa laajassa käytössä ollut valkoinen maali. Roomalaiset siis tiesivät tämän vaaran ja niin ainakin Vitruviuksen perusteella myöskin suosivat näitä saviputkia. Mutta tämä mainittu tutkimus, siinä tosiaan todettiin, että luulöydöistä on nähtävissä kihdinmerkkejä, joka sitten oli tämän hypoteesin mukaan osoitus tästä lyijymyrkytyksestä. Mutta nyt kun siirrymme sitten kohti tätä päivää 80-luvun alusta, niin analyysimenetelmät ovat parantuneet ja meillä itse asiassa on tietoa siitä, että minkälainen lyijyaltistus Rooman väestöön sitten kaiken kaikkiaan kohdistui. Kun lähestytään tätä päivää, niin tutkimuksen luoma kuva roomalaisesta ja lyijymyrkytyksestä ja sen vaikutuksista on itse asiassa aika moninainen. Roomalaisvalta vakiintuu toden teolla ensimmäisellä vuosisadalla ajanlaskun alun jälkeen Brittein saarilla ja Londiniumista tulee roomalaisen Britannian pääkaupunki, eli siis nykyinen Lontoon kyseessä. Lontoon kaupungin museon tutkimusaihealueesta yksi on tämä roomalaisen Britannian historia. Ja itse asiassa Lontoon kaupungin museon kanssa yhteistyössä on tehty tällainen luuanalyysi, jossa on tutkittu lyijyn ja muidenkin itse asiassa raskasmetallien esiintymistä luissa. Siellä tutkittiin 30 luunäytettä, jotka ajoitettiin roomalaiselle ajalle ensimmäiseltä vuosisadalta, toiselle vuosisadalle ja kolmannelle vuosisadalle ajanlaskualun jälkeen. Näitä luunäytteitä sitten vertailtiin rautakautisiin hautalöytöihin suurin piirtein samoilta alueilta, että minkälaisia konsentraatioita lyijyä oli havaittavissa. Ja havainnot olivat aika dramaattisia itse asiassa. Tutkijat olivat huolellisia sen osalta, että tällainen kontaminaatio maaperän osalta suljettiin pois, eli arvioitiin se, että missä määrin näytteessä voisi olla lyijyä, joka on maaperästä pois, ja jos hautalöydöissä oli samassa yhteydessä lyijyesineitä, niin tällaisia luunäytteitä ei tutkittu. Tästä huolimatta erot olivat todella rajuja, nimittäin roomalaisessa luunäytteissä oli 800–123 mikrogrammaa lyijyä per gramma näytettä. Mediaanimäärä oli 26,5 niin,
mikrogrammaa, eli puolessa näytteestä oli vähintäänkin tämän verran. No nämä lukemat ei oikeastaan sano yhtään mitään, ovatko ne paljon tai vähän, mutta kun verrataan näihin rautakautisiin löytöihin, niin siellä pitoisuudet olivat 0,3–2,9 mikrogrammaan. Vain parissa löydössä oli yli 0,5 mikrogrammaa, siis jokainen roomalainen luunäyte sisälsi enemmän lyijyä kuin yksikään näistä rautakautisista löydöistä, ja erot ovat jopa monikymmenkertaisia. No, mitä tämä sitten käytännössä tarkoitti? Näistä luulöytöjen pitoisuuksista voidaan sitten ekstrapoloida se, että paljonko ihmisellä oli veressä lyijyä, ja nämä määrät olivat todella vaarallisia. Itse asiassa näissä rautakautisissa löydöissä yhdessäkään lyijyä ei ollut sellaisia pitoisuuksia, että sillä olisi ollut mitään terveysvaikutuksia, mutta roomalaisen Londiniumin hautalöydöissä näiden roomalaisten veren lyijypitoisuus on ollut niin korkea, että mahdollisesti jopa hiukan yli puolet ihmisistä on saanut niin paljon lyijyä, että sillä on voinut olla terveydellisiä vaikutuksia. Ja on melko selvää, että siellä korkeimmissa konsentraatioissa puhutaan sellaista ihmisistä, jotka kärsivät melko lailla varmastikin lyijymyrkytyksestä. No tietysti pitää muistaa se, että me puhumme yhdestä roomalaisesta kaupungista, jonka olosuhteet olivat erityisensä. Voidaanko tästä yleistää sitten Rooman valtakunnasta laveammin? No itse asiassa tätä on tutkittu muuallakin. Espanjassa, Espanjan luoteisrannikolla, siellä on tutkittu maaseutuoloja ja siellä sitten tätä lyijyn esiintymistä luissa, ja siellä on todettu, että lyijyaltistus itse asiassa oli noin 3–4-kertainen siihen nähden, mitä roomalaisajan jälkeen. Eli itse asiassa tämä lyijyaltistus, sitä oli myöskin tällaisilla Rooman valtakunnan syrjäisillä laitaseuduilla. Lyijyn osalta on myöskin sellainen seikka huomattava, että näistä tutkimuksessa voidaan erottaa eri lyijyisotoopit, jolloin voidaan arvioida myöskin niitä lähteitä, ja täällä Espanjan alueella tärkein lähde lyijyaltistukselle oli itse asiassa ilmakehän lyijy. Roomalainen metallin tuotanto, hopeakaivokset, lyijyn tuotanto ja muut, niin nämä lyijypitoisuudet, mitä ilmakehään pääsi, niin nämä itse asiassa voidaan havaita sitten aina sitten näitä jäälöydöissä ja sitten tietyillä paikoilla myöskin soiden turpeesta voidaan mitata. Ja suurin osa sitten tämän espanjalaisen Rooman syrjäseutujen lyijyaltistuksesta olikin itse asiassa tämä ilmakehän lyijyä. 3–4-kertainen altistus siihen nähden, että mitä myöhempänä aikana. Tämä pitoisuudet eivät kuitenkaan olleet sellaisia, että ne olisivat liittyneet lyijymyrkytyksiin. Eli Londiniumissa merkittävä osa väestöstä ainakin oli riskilyijymyrkytykselle ja tietty vähemmistö sitten todennäköisesti sitä kärsi, mutta taas syrjäisemmällä maaseutualueella tilanne oli sitten sellainen, että vaikka sitä ilmakehän lyijyä oli, niin sillä ei tuskin ollut mitään terveysvaikutuksia. Kun sitä on puolestaan tutkittu näitä roomalaisia vesijohtoja, niin Tiberjoen sedimenttien ja sitten Trajanuksen aikaisen sataman sedimenteistä on voitu päästä jäljille, että minkälaisia pitoisuuksia lyijyä sitten näissä juomavesiputkissa kulki. Proceedings in the National Academy of Science julkaistussa tutkimuksessa käytiin näitä sedimenttinäytteitä läpi ja arvioitiin vesijohtojen lyijypitoisuuksia. Itse asiassa sielläkin löytö on se, että lyijypitoisuudet olivat korkeita, kun vertailtiin lähdevesien lyijypitoisuutta sitten arvion tästä vesijohtoputkissa kulkeneesta lyijystä, niin ero oli itse asiassa 100-kertainen aika lailla tasaan. Mutta mitä se tarkoittaa? No me puhumme sellaista metallista, jota ei oikeastaan pitäisi lainkaan olla, ja pitoisuudet lähtökohtaisesti ovat luonnollisissa vesissä hyvin matalia, niin tämä 100-kertainen ero, joka kuulostaa hyvin dramaattiselle, ei kuitenkaan tarkoittanut sitä, että tämä juomaveden lyijypitoisuus olisi ollut
merkityksellinen terveyden kannalta. Kyse oli ennen kaikkea niin kuin kokonaisuudesta, siis juomavedessä tavallista enemmän lyijyä, ilmakehässä selvästi tavallista enemmän lyijyä, ja sitten nämä tietyt ruokailutottumukset, jotka kytkeytyvät ennen kaikkea makeutusaineen käyttöön, mutta ei ainoastaan siihen, että eli sitä lyijyä tuli ovista ja ikkunoista niin sanotusti. Kolmantena esimerkkinä sitten näistä luulöydöstä ja lyijypitoisuuksista voidaan nostaa sitten tämä Italian alue vielä esille. Siellä nimittäin Pompeji ja Herculaneum alueeltahan on löytynyt merkittäviä määriä luumateriaalia. Nämä kaupungit tuhoutuivat ja hautautuivat tässä Vesuviuksen purkauksessa. Näitä luunäytteitä on sitten vertailtu Välimeren piirin muihin alueisiin, ja itse asiassa Italiassa ja ihan Rooman kaupunkia myöten on vastaavia analyysejä tehnyt, ja niistä piirtyy seuraavanlainen kuva. Puolet näistä luulöydöistä Herculaneumin alueella oli sellaisia, että niissä oli 84 miljoonasosaa lyijyä tai vähemmän. Ateenassa puolestaan 147 oli tämä mediaaniluku. Ne ovat sellaisia lukemia, että näillä ei ole lääketieteellistä merkitystä. Ne kertovat lyijyaltistuksesta, mutta ei saa sellaisesta tasosta, että sillä olisi terveellistä haittaa. Kuitenkin variaatiot luunäytteiden välillä ovat aivan valtavia. Nimittäin näistä muutamasta kymmenestä näytteestä, joita tutkittiin tarkemmin, niin 2 lyijypitoisuudet olivat todella korkeita, eli 2790 ja 6350 miljoonasosaa. Siis mediaanimäärään nähden 20-lähes 50-kertainen määrä. 6 näytteessä lukemat olivat 1000 ja 2000 välillä. Nämä olivat jälleen kerran sellaisia lukemia, että näillä on tai voi olla terveellisesti merkittävää vaikutusta. Summa summarum, mitä siis voidaan sanoa? Vaikuttaa sille, että Rooman väestön suurin osa ei kärsinyt mistään lyijymyrkytyksistä, vaikka lyijyä oli ympäristössä enemmän kuin aikaisemmin ja enemmän kuin myöhemmin, mutta sitten oli alueita, joilla lyijyaltistus oli selkeästi merkityksellisesti korkeampaa, Londinium tällainen, jossa suuri osa väestöstä saattoi kärsiä myrkytysoireista. Siis jos arviot ovat oikeita, niin Londiniumin näiden luulöytöjen perusteella väestöstä jopa puolella on saattanut olla jonkinmoisia oireita. Toisaalta sitten oli alueita, joilla altistuminen oli hyvin vähäistä, tällaista mitä ilmeisemmin suurin osa maaseutualueesta, ja tyypillinen kuva sitten oli puolestaan se, mikä piirtyy sieltä Ateena, Herculaneum, Pompeji, Rooman kaupunkialueelta, että tyypillinen lyijyaltistus taaskin korkea aiempaan ja myöhempään nähden, mutta ei lääketieteellisesti merkityksellistä, mutta sitten yksittäisillä ihmisillä todella korkeita pitoisuuksia. Tämä itse asiassa viittasi siihen, että tämä alkuperäisen hypoteesin esittänyt tutkija niin on siinä ainakin jonkin verran totuutta, jos nyt ei ainakaan välttämättä valtakunnan tuholle mitään selitystä, mutta että yksittäisillä ihmisillä nämä altistukset ovat voineet olla korkeita. Mahdollisesti ne kytkeytyvät kosmetiikan käyttöön tai juurikin tähän mainittuun makeutusaineeseen, joiden osalta sitten lyijypitoisuudet ovat olleet hyvin korkeita. Yksittäisten ihmisten osalta siis lyijymyrkytys saattaa selittää kaikenlaisia ongelmia ja muuta, mutta tuskinpä siitä kuitenkaan on mihinkään sellaiseen, että voitaisiin puhua, että Rooman valtakunta tuhoutui lyijyn takia. Tuskinpa, mutta moni ihminen kärsi Rooman valtakunnassa lyijymyrkytyksestä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa sitten hiukan materiaalia, joka sivuaa sitten tällaista ympäristöhistoriaa.